Oppitunti 1. Historialliset ensimmäiset. Tiesitkö ensimmäisestä kirjastosta, ensimmäisestä sanomalehdestä ja ensimmäisestä museorakennuksesta? Kyllä, nämä ovat kiehtovia historiallisia virstanpylväitä. Jokaisella on ollut merkittävä rooli yhteiskuntamme muokkaamisessa. Ehdottomasti. Kirjastot ovat aina olleet välttämättömiä tiedon jakamisen ja koulutuksen kannalta. Ja sanomalehdet ovat ratkaisevan tärkeitä yleisön pitämiseksi ajan tasalla ajankohtaisista tapahtumista ja asioista. Nimenomaan. Molemmat edistävät hyvin tietoista yhteisöä, joka on elintärkeää demokratialle. Museot puolestaan säilyttävät historiamme ja kulttuuriamme, jolloin voimme oppia menneisyydestä. Oikein. Ne tarjoavat konkreettisen yhteyden perintöömme ja herättävät uteliaisuutta eri kulttuureihin. On hämmästyttävää, kuinka nämä instituutiot ovat kehittyneet ajan myötä pitäen kiinni ydintehtävistään. Olen samaa mieltä. Ne sopeutuvat edelleen nykyaikaiseen teknologiaan ja yhteiskunnallisiin tarpeisiin, mikä tekee niistä entistä merkityksellisempiä. Oppitunti 2. Eksyminen. Päädyin aivan eri alueelle tutkiessani kaupunkia. Voje, kuinka löysit tiesi takaisin sinne, missä sinun piti olla? Luotin puhelimeni karttaan, mutta kysyin myös muutamilta paikallisilta reittiohjeita matkan varrella. Se on fiksu lähestymistapa. Paikalliset tietävät usein parhaat pikakuvakkeet ja reitit. Nimenomaan. He olivat todella hyödyllisiä ja se teki kokemuksestani nautinnollisemman. Olen iloinen kuullessani sen. Eksyminen voi joskus johtaa odottamattomiin seikkailuihin. Totta, löysin piilotettuja helmiä, joita en olisi muuten löytänyt. Se on yksi matkustamisen iloista. Joskus parhaat muistot tulevat suunnittelemattomista hetkistä. Olen täysin samaa mieltä. Se on osa matkaa ja antaa hienoja tarinoita myöhemmin. Oppitunti 3. Huone valmis. Ota aikaa. Ei ole kiirettä. Hyviä uutisia. Uusi huone on nyt valmis sinulle. Hienoa kuulla. Arvostan kärsivällisyyttäsi, kun asetuin sisään. Ei mitään ongelmaa. Haluan varmistaa, että kaikki on täydellistä lomallesi. Kiitos. Odotan todella innolla, että pääsen nauttimaan uudesta tilasta. Olen varma, että rakastat sitä. Se on viihtyisä ja hyvin varustettu tarpeisiisi. En malta odottaa, että pääsen tarkistamaan sen. Mukava huone tekee kaiken eron. Ehdottomasti. Kerro minulle, jos tarvitset jotain muuta lomasi aikana. Tulen, kiitos. Olen innoissani voidessani rentoutua uudessa huoneessani. Oppitunti 4. Taksikustannukset. Taksin hinta riippuu etäisyydestä ja liikenteestä. Se on yleensä noin $20–30. Se kuulostaa melko tavalliselta matkalle kaupunkiin, varsinkin mahdollisten liikenteen viivästysten vuoksi. Kyllä, ja jos se on ruuhka-aikoina, se voi olla hieman korkeampi pidempien odotusaikojen vuoksi. Siinä on järkeä. Tämä mahdollisuus on aina hyvä ottaa huomioon kuljetusten budjetoinnissa. Ehdottomasti. Mieluummin valmistaudun kuin yllättävien kulujen takia. Olen samaa mieltä. On myös hyödyllistä, että sinulla on vaihtoehtoja, kuten Rideshare-palvelut, varmuuden vuoksi. Totta. Useiden vaihtoehtojen käyttö voi antaa sinulle enemmän joustavuutta ja säästää rahaa.
Nimenomaan. Pidän sen mielessä seuraavaa matkaa varten. Hyvää ajattelua. Suunnittelu eteenpäin kannattaa aina. Oppitunti 5. Pelaajan ehdot. Pelaajalle asetettiin ehtoja, jotka rajoittivat hänen vaihtoehtojaan merkittävästi. Kuulostaa turhauttavalta. Oliko pelaajalla mitään vapautta neuvotella ehdoistaan? Valitettavasti ei. Hänellä ei ollut vapautta tarjota ja neuvotella sopimustaan tehokkaasti. Se on vaikea tilanne. Pelaajilla pitäisi olla oikeus neuvotella reiluista ehdoista. Nimenomaan. Heidän uransa ja taloudellisen hyvinvoinnin kannalta on tärkeää, että heillä on jonkin verran hallintaa. Olen täysin samaa mieltä. Ilman kykyä neuvotella he voivat menettää parempia mahdollisuuksia. Pelaajille on välttämätöntä saada agenttiensa tuki puolustaakseen heitä. Ehdottomasti. Jos sinulla on joku, joka ymmärtää alaa, voi olla merkittävä ero. Toivon, että se muuttuu tulevaisuudessa, jolloin pelaajille annetaan enemmän vapautta ja vaihtoehtoja. Oppitunti 6. Materiaalien valinta. Se sopii sinulle. Entä tämä hedelmäinen? Se on ihana, mutta se on liian makeaa minulle. Onko sinulla jotain hieman tasapainoisempaa? Ymmärrän. Entä tämä? Siinä on mukava sekoitus makuja olematta liian makea. Kuulostaa täydelliseltä. Arvostan vaihtoehtoja, jotka palvelevat erilaisia makuja. Ehdottomasti. On tärkeää pohtia, mitä kukin haluaa, varsinkin kun on kyse makuista. Olen täysin samaa mieltä. Se tekee kokemuksesta paljon nautinnollisemman kaikille mukana oleville. Nimenomaan. Lisäksi oikean tasapainon löytäminen voi nostaa koko maistelukokemusta. Olen innoissani voidessani kokeilla tätä. Luulen, että se sopii minulle. Loistava valinta. Katsotaanpa, miten se yhdistyy muun aterian kanssa. Oppitunti 7. Materiaaliasetukset. Mieti myös haluamaasi materiaalia. Haluatko jotain kestävää? Kyllä, kestävyys on minulle tärkeää, etenkin kohteissa, joita aion käyttää usein. Ymmärrän täysin. Laadukkaisiin materiaaleihin sijoittaminen voi säästää rahaa pitkällä aikavälillä. Nimenomaan. Mieluummin kulutan nyt vähän enemmän kuin joudun korvaamaan jotain jatkuvasti. Se on fiksu lähestymistapa. Pitkän aikavälin hyödyt on aina hyvä punnita alkuperäisiin kustannuksiin. Olen samaa mieltä. Lisäksi kestävät esineet tarjoavat usein paremman suorituskyvyn kokonaisuudessaan. Varmasti. Etsitään vaihtoehtoja, jotka eivät vain sovi tyyliisi, vaan myös täyttävät nämä kestävyysstandardit. Kuulostaa mahtavalta. Arvostan apuasi oikeiden valintojen löytämisessä. Se on minun iloni. Olen innoissani nähdessäni, mitä löydämme yhdessä. Oppitunti 8. Tukeva ympäristö. Olen tajunnut, että kun haluaisin luovuttaa, itseni ympäröiminen tukevien ihmisten kanssa todella auttaa. Se on niin totta. Vahva tukijärjestelmä voi vaikuttaa motivoituneena pysymiseen. Nimenomaan. Seuraan myös edistymistäni säännöllisesti nähdäkseni, kuinka pitkälle olen päässyt, mikä pitää minut keskittyneenä. Kuulostaa hyvältä strategialta. Saavutusten näkeminen, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa, voi olla uskomattoman rohkaisevaa. Se todella on.
tulee mieleen, että jokainen askel on tärkeä, silloinkin kun matka tuntuu kovalta. Rakastan tätä ajattelutapaa. On tärkeää juhlia niitä pieniä voittoja matkan varrella. Ehdottomasti. Ja tavoitteideni jakaminen ystävien kanssa saa minut tuntemaan itseni vastuulliseksi ja motivoituneeksi jatkamaan. Ymmärrän, miten se toimisi. On hienoa, että ihmiset kannustavat sinua, kun yrität tavoitteisiisi. Varmasti. Yhdessä voimme nostaa toisiamme ylös ja voittaa kaikki kohtaamamme esteet. Oppitunti 9. Vaihtoehtojen tutkiminen. Olen varma, että löydät oikean valinnan, jos vain otat aikaa ja tutkit erilaisia vaihtoehtoja. Hyvä pointti. Joskus kiire voi johtaa päätöksiin, joita saatamme katua myöhemmin. Nimenomaan. Ajan käyttäminen tutkimiseen ja pohdintaan auttaa meitä tuntemaan olomme varmemmaksi valinnoissamme. Olen täysin samaa mieltä. Usein huomaan, että parhaat päätökset tulevat, kun annan itselleni tilaa ajatella. Joo, ja on myös hyödyllistä keskustella vaihtoehdoista jonkun muun kanssa saadaksesi uuden näkökulman. Ehdottomasti. Ideoista keskusteleminen voi paljastaa uusia mahdollisuuksia, joita emme ehkä ole harkinneet. Oikein. Lisäksi se voi auttaa selventämään, mikä on meille tärkeintä näiden päätösten tekemisessä. Olen innoissani voidessani tutkia vaihtoehtojani perusteellisemmin nyt. Kiitos kannustuksesta. Milloin vain? Uskon, että teet valinnan, johon olet lopulta todella tyytyväinen. Oppitunti 10. Ruokailukokemus. Pysy vähän kauemmin. Nautin todella tästä ateriasta kanssasi. Minäkin. Suosittelen ehdottomasti tätä paikkaa muille. Ruoka on upeaa. Se todella on. Anteeksi, voisitko tuoda meille toisen erän juomia? Kuulostaa mahtavalta. Tarvitsisin jotain virkistävää tähän herkulliseen ateriaan. Luulen, että ilmapiiri täällä lisää kokemusta. Se tuntuu niin kodikkaalta ja kutsuvalta. Olen täysin samaa mieltä. On mukavaa löytää paikka, jossa voit rentoutua ja nauttia hyvästä ruoasta. Nimenomaan. Rakastan löytää tällaisia uusia paikkoja. Se tekee ruokailusta niin paljon jännittävämpää. Kyllä, ja sen jakaminen hyvän yrityksen kanssa tekee siitä vieläkin paremman. Varmasti. Olen iloinen, että päätimme tulla tänne yhdessä. Tämä on ollut upea ilta. Oppitunti 11. Tuoreet vs. purkitetut hedelmät. Ostatko yleensä tuoreita tai purkitettuja hedelmiä? Pidän parempana tuoreista hedelmistä, kuten omenoista ja banaaneista. Ne maistuvat niin paljon paremmilta ja ovat terveellisempiä. Ymmärrän täysin. Tuoreissa hedelmissä on se luonnollinen makeus, jota säilykkeet eivät vain pysty vastaamaan. Nimenomaan. Lisäksi ne ovat täynnä ravinteita, jotka menetetään usein säilykkeprosessissa. Hieno pointti. Huomaan myös, että tuoreilla hedelmillä on eloisampi maku. Kyllä, ja rakastan käyttää niitä smoothieissa tai välipaloina koko päivän. Smoothiet ovat loistava tapa nauttia erilaisista hedelmistä kerralla. Minun pitäisi kokeilla sitä useammin. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on herkullinen ja helppo tapa saada päivittäiset hedelmäannokset. Tavoitteenani on sisällyttää tästä lähtien enemmän tuoreita hedelmiä ruokavaliooni. Oppitunti 12. Kuntosalitoiminta. On kuntosali, jossa opiskelijoilla on liikuntatunteja, mikä sopii erinomaisesti aktiivisuuden ylläpitämiseen. Kuulostaa täydelliseltä. Sen on oltava vilkas paikka,
jossa kaikki aktiviteetit ovat käynnissä. Kyllä, ja tansseja pidetään myös kuntosalilla, mikä tekee siitä monipuolisen tilan tapahtumille. Rakastan sitä. On hienoa, että on paikka, jossa opiskelijat voivat kokoontua sekä kuntoiluun että hauskanpitoon. Nimenomaan, se luo yhteisöllisyyttä ja kannustaa kaikkia osallistumaan. Lisäksi tapahtumien järjestäminen keskeisellä paikalla helpottaa kaikkien osallistumista. Totta. Se edistää kouluhenkeä ja tiimityötä opiskelijoiden keskuudessa. Voin kuvitella, kuinka jännittävää sen täytyy olla tapahtumien aikana. Kuntosalin energia on aina sähköistä. Ehdottomasti. Se on tila, joka on täynnä mahdollisuuksia oppimiseen ja kasvuun monin tavoin. Oppitunti 13. Lentokysely. Toki, mihin lentoon viittaat? Se, joka kulkee New Yorkista Lontooseen, sen pitäisi olla hieno reitti. Tuo. Olen kuullut, että se on suosittu ja voi olla melko mukava. Kyllä olen lukenut, että lentoyhtiöt tarjoavat erinomaiset mukavuudet tuolla reitillä, mikä on bonus. Se on hyvä tietää. Miellyttävä lento tekee kaiken eron, etenkin pitkillä matkoilla. Nimenomaan. Etsin aina lentoja, jotka tarjoavat hyvää palvelua ja rentouttavan ilmapiirin. Sama täällä. Se todella parantaa matkakokemusta, kun olet mukavan lennon aikana. En voisi olla enempää samaa mieltä. Pidetään silmällä tarjouksia tälle lennolle. Haluaisin mennä pian. Ehdottomasti. Olen innoissani mahdollisuudesta tutustua Lontooseen yhdessä. Oppitunti 14. Julkinen liikenne. Tehdään sitten tutkimusta. Toki. Mielestäni meidän pitäisi mennä julkisilla liikennevälineillä. Se on usein kätevämpää kaupungissa. Loistava valinta. Julkinen liikenne voi auttaa meitä välttämään liikennettä ja säästämään pysäköintimaksuissa. Nimenomaan. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden nähdä enemmän kaupunkia matkoillamme. Oikein. Meidän on lähdettävä aikaisin varmistaaksemme, että meillä on tarpeeksi aikaa päästä määränpäähän. Siinä on järkeä. On parempi saapua aikaisin ja nauttia rauhallisesta kävelystä ennen suunnitelmiamme. Ehdottomasti. Alueen tutkiminen voi olla yhtä hauskaa kuin päätapahtuma. En malta odottaa. Keräämme kaikki tarvitsemamme tiedot ja suunnitellaan reittiämme. Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan innolla seikkailuamme julkisilla liikennevälineillä. Oppitunti 15. Laulun kirjoitus. Voit muuttaa sen kappaleeksi, jonka voit laulaa. Kuulostaa hauskalta. On niin paljon sanoja, jotka riimaavat muiden kanssa, kuten hymy ja mile. Nimenomaan. Riimaaminen voi lisätä kauniin rytmin ja virtauksen sanoituksiin. Rakastan kuinka luovaa laulunkirjoitus voi olla. Se on kuin maalaaminen sanoilla. Ehdottomasti. Jokainen rivi voi herättää tunteita ja kertoa tarinan ainutlaatuisella tavalla. Kyllä, ja voit leikkiä eri teemoilla ja ideoilla tehdäksesi siitä todella omasi. Mielestäni se on hieno tapa ilmaista itseäsi ja olla yhteydessä muihin musiikin kautta. Ehdottomasti. Minua innostaa nyt kirjoittaa jotain omaperäistä. Ideoidaan yhdessä. Olisin mielelläni. Yhteistyö voi johtaa uskomattomiin luoviin tuloksiin.
Oppitunti 16. Rannikkomaantiede. Rannikko on kaunis, mutta sisätiloissa on hyvin vähän, koska siellä ei ole viljelyä ja vettä on vaikea saada. Totta. Det-Valleen kaltaisilla alueilla on niin ainutlaatuisia maisemia, joita nämä tekijät muokkaavat. Nimenomaan. On kiehtovaa, kuinka maantiede voi vaikuttaa alueen elämäntapaan ja talouteen. Olen samaa mieltä. Kontrasti rehevien rannikkoalueiden ja kuivan sisätilan välillä on silmiinpistävä. Kyllä, ja se saa sinut arvostamaan ekosysteemien monimuotoisuutta, joita meillä on eri paikoissa. Varmasti. Näiden alueiden tutkiminen voi opettaa meille niin paljon luonnosta ja kestävyydestä. Haluaisin käydä sekä rannikolla että sisätiloissa nähdäkseni erot omakohtaisesti. Kuulostaa mahtavalta reissulta. Jokaisella alueella on oma tarinansa ja kauneutensa löydettävänä. Olen innoissani ajatuksesta tutkia näitä ainutlaatuisia maisemia yhdessä. Oppitunti 17. Lemmikit perheenä. Lemmikkieläimet ovat kuin perhe, joten mukavan kodin luominen heille on todella tärkeää. Ehdottomasti. He ansaitsevat tilan, joka tuntuu turvalliselta ja vieraanvaraiselta, aivan kuten mekin. Nimenomaan. Varmistan aina, että heillä on viihtyisiä sänkyjä, leluja ja paikkoja, joissa he voivat leikkiä. Ihanaa. On hämmästyttävää, kuinka paljon iloa he tuovat, kun he ovat onnellisia ja mukavia. Kyllä, ja hyvin suunniteltu tila voi estää ahdistusta ja edistää heidän hyvinvointiaan. En voisi olla enempää samaa mieltä. On tärkeää ottaa huomioon heidän tarpeensa kodin perustamisessa. Varmasti. Onnellinen lemmikki tarkoittaa usein myös onnellista omistajaa. Ehdottomasti. Kyse on siteen rakentamisesta ja sen varmistamisesta, että he tuntevat olevansa rakastettuja. Rakastan sitä, kuinka voimme luoda hoitavan ympäristön karvaisille ystävillemme. Oppitunti 18. Ruuanlaitto yhdessä. Luulen, että perunat ovat melkein valmiita. Voitko tarkistaa, ovatko ne kullanruskeita? Toki. Katson kuinka ne kypsyvät. Niiden pitäisi olla jo täysin rapeita. Se olisi fantastista. Rakastan, kun ne tulevat ulos juuri sopivasti, sillä mukavalla kultaisella värillä. Ehdottomasti. Täydellisesti paahdetut perunat voivat todella kohottaa ateriaa ja saada sen tuntumaan erityiseltä. Kyllä, ne lisäävät niin herkullisen tekstuurin ja maun, varsinkin kun ne yhdistetään pääruokaan. Voin jo kuvitella, kuinka hyvältä ne maistuvat lisäämillämme yrtteillä ja mausteilla. Nimenomaan. Yhdessä ruoanlaitto tekee siitä vieläkin nautinnollisemman. Se on kuin mestariteoksen luominen keittiössä. Olen samaa mieltä. Yhdessä tekemisessä aterian valmistamisessa tyhjästä on jotain tyydyttävää. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden sitoutua ja jakaa naurua, kun olemme siinä. Oppitunti 19. Rentoutuminen ulkona. Se kuulostaa hyvältä idealta. Voisimme rentoutua ja nauttia raikkaasta ilmasta yhdessä. Olen täysin samaa mieltä. Ulkona viettäminen voi olla niin virkistävää, varsinkin kiireisen viikon jälkeen. Nimenomaan. Rakastan lempeän tuulen tunnetta ja auringon lämpöä ihollani. Kyllä, ja se on täydellinen tilaisuus irrottautua näytöistä ja nauttia luonnosta. Ehdottomasti. Voisimme tuoda välipaloja ja vain rentoutua puistossa muutaman tunnin. Kuulostaa ihanalta. Haluaisin löytää mukavan paikan puun alla, jossa voimme keskustella ja rentoutua. Täydellinen.
Luonnolla on tapa rauhoittaa mieltä ja nostaa henkeä. En malta odottaa. Se on mukava tauko tavallisista rutiineistamme. Varmistetaan, että teemme sen pian. Se on virkistävä tahdinmuutos meille molemmille. Oppitunti 20. Kansallinen vahvuus. Saavutusten vahvistamana Amerikka on yksin maailman välttämätön kansakunta. Mielenkiintoinen näkökulma. Se korostaa vaikutusvaltaa ja vastuuta, joka liittyy tällaiseen voimaan. Nimenomaan. Suurella vaikutusvallalla on velvollisuus johtaa positiivisesti globaalilla näyttämöllä. Olen samaa mieltä. On tärkeää, että jokainen kansakunta käyttää voimaansa yhteistyön ja ymmärryksen edistämiseen. Kyllä, ja Amerikan rooli kansainvälisissä suhteissa voi vaikuttaa merkittävästi maailmanlaajuiseen rauhaan ja vaurauteen. Ehdottomasti. Uskon, että saavutusten myötä tulee mahdollisuus inspiroida myös muita. Varmasti. On välttämätöntä ylläpitää lähestymistapaa, joka kannustaa yhteistyöhön edistäytymisen sijaan. En voisi olla enempää samaa mieltä. Yhdessä voimme vastata moniin maailman haasteisiin tehokkaammin. On jännittävää miettiä positiivisen muutoksen mahdollisuuksia, kun kansakunnat työskentelevät yhdessä. Oppitunti 20. Urheilu ja kulttuuri. Baseballin ja Raptorsin myötä National Basketball Associationissa monet kanadalaiset ovat huolissaan amerikkalaisesta vaikutuksesta. Totta. Urheilu heijastaa usein kulttuuridynamiikkaa ja voi vaikuttaa kansalliseen identiteettiin. Nimenomaan. Vaikka on hienoa päästä suosittuihin liigoihin, se voi varjostaa paikallista urheilua. Olen samaa mieltä. Kanadan urheilun on tärkeää menestyä näiden suurten amerikkalaisten liigojen rinnalla. Jo paikallisten kykyjen edistäminen voi auttaa ylläpitämään ainutlaatuista urheilukulttuuria, joka edustaa Kanadaa. Ehdottomasti. Kyse on kansainvälisen urheilun arvostuksen tasapainottamisesta kotimaisten kykyjen tukemiseen. Mielestäni se on ratkaisevan tärkeää yhteisön ylpeyden rakentamiseksi ja nuorten osallistumisen kannustamiseksi urheiluun. Ehdottomasti. Paikallisten saavutusten juhliminen voi innostaa seuraavaa urheilijasukupolvea. Toivotaan, että kanadalainen urheilu jatkaa kukoistamista ja löytää oman identiteettinsä. Oppitunti 22. Joulun henki. Juhliakseen joulua he vierailevat Bob Cratchitin pienessä kodissa, jossa he näkevät perheen valmistavan ateriansa. Kuulostaa niin sydäntä lämmittävältä kohtaukselta. On aina mukavaa nähdä yhteishenkeä lomien aikana. Kyllä, ja se korostaa perheen ja yhteisön merkitystä niin erityisenä aikana. Ehdottomasti. Aterian jakamisen yksinkertaiset ilot voivat luoda pysyviä muistoja. Nimenomaan. Se on muistutus siitä, että kyse ei ole ylellisyydestä, vaan perheen kesken jaetusta rakkaudesta. En voisi olla enempää samaa mieltä. Nämä yhteyshetket tekevät lomista todella mielekkäitä. Kyllä, ja nähdä, kuinka muut juhlivat, voi innostaa meitä vaalimaan omia perinteitämme entisestään. Varmasti. Kyse on ilon löytämisestä pienistä asioista ja ystävällisyyden levittämisestä. Hyväksytään tämä henki tänä jouluna ja luodaan omia arvokkaita muistoja. Oppitunti 23. Mittaukset. Sijoitus on noin 20 metriä pitkä ja noin 25 tai 30 metriä leveä milloin tahansa. Se on melko merkittävä alue. On vaikuttavaa ajatella,
kuinka paljon tilaa se kattaa. Nimenomaan. Se mahdollistaa erilaisia aktiviteetteja ja mahtuu monia ihmisiä mukavasti. Voin kuvitella, kuinka monipuolinen tuo tila voisi olla erilaisille tapahtumille ja kokoontumisille. Kyllä, niin suuri alue avaa monia mahdollisuuksia urheilu- ja yhteisötapahtumiin. Ehdottomasti. On hienoa, että meillä on tilat, jotka pystyvät vastaamaan erilaisiin tarpeisiin. Olen samaa mieltä. Se auttaa edistämään yhteisöhenkeä ja kannustaa osallistumaan toimintaan. Lisäksi se voi toimia keskuksena ihmisten yhdistämiseksi, mikä on aina hyödyllistä. Toivotaan, että tulevaisuudessa kehitetään lisää tällaisia tiloja tukemaan yhteisön sitoutumista. Oppitunti 24. Kuljetusilmoitukset. Joo, he ilmoittavat jokaisesta terminaalista, kuuntele vain pysäkkiäsi. Se on todella hyödyllistä. Se tekee kauttakulkujärjestelmässä liikkumisesta paljon helpompaa. Ehdottomasti. Selkeät ilmoitukset voivat todella vähentää sekaannusta ja auttaa matkustajia tuntemaan olonsa mukavammaksi. Olen samaa mieltä. Se on välttämätöntä sen varmistamiseksi, että kaikki tietävät missä he ovat ja minne he ovat matkalla. Nimenomaan. Kyse on siitä, että matkakokemus tehdään mahdollisimman sujuvaksi kaikille. Arvostan myös sitä, että henkilökunta on ystävällistä ja halukas auttamaan tarvittaessa. Kyllä, hyvä asenne voi vaikuttaa suuresti siihen, miltä ihmiset tuntevat matkan aikana. Rakastan sitä. Se luo vieraanvaraisen ilmapiirin ja kannustaa enemmän ihmisiä käyttämään julkista liikennettä. Varmasti. Kun kauttakulkujärjestelmät priorisoivat viestinnän, se hyödyttää kaikkia osapuolia. Oppitunti 25. Muutostyytyväisyys. Ehdottomasti. On tyydyttävää nähdä muutos kuluttamatta omaisuutta. Olen täysin samaa mieltä. Muutosten tekeminen, jolla on suuri vaikutus, ei useinkaan vaadi suurta budjettia. Nimenomaan. Yksinkertaiset säädöt voivat johtaa merkittäviin parannuksiin ympäristössämme. Rakastan sitä, kuinka luovuudella voi olla rooli näiden muutosten saavuttamisessa. Kyllä. Kyse on siitä, että ajattelet laatikon ulkopuolella ja käytät sitä, mitä sinulla jo on. Ihailen tätä lähestymistapaa. Se kannustaa kestävyyteen ja kekseliäisyyteen projekteissamme. Varmasti. Lisäksi se innostaa muita pohtimaan, kuinka he voivat tehdä muutoksia omiin tiloihinsa. Olen innoissani nähdessäni, mitä voimme saavuttaa yhdessä tämän ajattelutavan avulla. Tutkitaan edelleen ideoita, jotka edistävät positiivista muutosta rikkomatta pankkia. Oppitunti 26. Globaalit tuotemerkit. Maailma McDonald'sin, Coca-Colan ja Disneyn rinnalla on kulttuurisesti kiehtova. Ehdottomasti. Näistä tuotemerkeistä on tullut tunnettuja nimiä ympäri maailmaa ja ne muokkaavat käsityksiä. Kyllä, ja ne heijastavat usein niiden yhteiskuntien arvoja ja suuntauksia, joissa he toimivat. On mielenkiintoista, kuinka he onnistuvat resonoimaan erilaisten yleisöjen kanssa säilyttäen samalla identiteettinsä. Nimenomaan. He mukauttavat markkinointistrategiansa sopiviksi eri kulttuureihin, mikä on vaikuttavaa. Olen samaa mieltä. Se osoittaa brändäyksen voiman ja paikallisten tapojen ymmärtämisen tärkeyden. Varmasti. Se on herkkä tasapaino pysymisen uskollisuuden ja paikallisten makujen omaksumisen välillä. Olen utelias näkemään,
kuinka nämä tuotemerkit jatkavat kehittymistään tulevaisuudessa. Pidetään silmällä heidän strategioitaan ja katsotaan, kuinka he navigoivat muuttuvassa globaalissa dynamiikassa. Oppitunti 27. Työkäytännöt ja kritiikki. Maailma tarkistaa säännöllisesti ja kritisoi usein Niken työkäytäntöjä, mikä on tärkeää vastuullisuuden kannalta. Totta. Se kiinnittää huomiota tuotannon eettisiin vaikutuksiin globaaleilla markkinoilla. Nimenomaan. Niken viimeaikaisten markkinoinnin ekstravaganssien vuoksi on välttämätöntä tasapainottaa voittoa eettisten käytäntöjen kanssa. Olen samaa mieltä. Kuluttajat ovat tietoisempia ja odottavat brändien toimivan vastuullisesti. Kyllä, ja työkäytäntöjen avoimuus on ratkaisevan tärkeää luottamuksen rakentamiseksi asiakkaiden kanssa. On mielenkiintoista, kuinka julkinen käsitys voi vaikuttaa yrityksen maineeseen ja menestykseen. Varmasti. Yritykset, jotka omaksuvat eettisiä työkäytäntöjä, saavat usein uskollisia asiakkaita. Toivon, että useammat tuotemerkit seuraavat esimerkkiä ja priorisoivat työntekijöidensä hyvinvoinnin. Ehdottomasti. Tuetaan edelleen niitä, jotka edistävät oikeudenmukaisia työkäytäntöjä. Oppitunti 28. Hyvä kuuntelija. Ja ole hyvä kuuntelija, se on niin tärkeä taito vahvojen suhteiden rakentamisessa. Pidän sen ehdottomasti mielessä. Kuunteleminen voi todella auttaa muita tuntemaan itsensä arvostetuiksi ja ymmärretyiksi. Nimenomaan. On hämmästyttävää, kuinka paljon voimme oppia yksinkertaisesti kiinnittämällä huomiota siihen, mitä muut sanovat. Olen samaa mieltä. Joskus ihmiset tarvitsevat vain jonkun kuulemaan heidät keskeytyksettä. Joo, ja sillä voi olla suuri vaikutus heidän tunteisiinsa ja halukkuuteensa avautua. Rakastan sitä, kuinka hyvä kuuntelija voi luoda syvemmän yhteyden ihmisten välille. Varmasti. Se osoittaa, että välität heidän ajatuksistaan ja kokemuksistaan. Olen innoissani voidessani harjoittaa tätä enemmän keskusteluissani. Se on niin arvokas piirre. Se todella on. Yhdessä voimme rohkaista toisiamme olemaan parempia kuuntelijoita. Oppitunti 29. Tuottavuuden ylläpitäminen. En ole vielä varma parhaasta lähestymistavasta. Olen huolissani tuottavuuden ylläpitämisestä. Se on pätevä huolenaihe. On tärkeää löytää tasapaino, joka toimii sinulle tuntematta ylikuormitusta. Nimenomaan. Haluan varmistaa, että pysyn keskittyneenä ja tehokkaana palamatta loppuun. Ymmärrän täysin. Ehkä pienten, saavutettavissa olevien tavoitteiden asettaminen voi auttaa pitämään sinut motivoituneena. Hieno idea. Tehtävien jakaminen pienemmiksi paloiksi saa ne tuntumaan hallittavammilta. Kyllä, ja sen avulla voit juhlia pieniä voittoja matkan varrella, mikä voi olla rohkaisevaa. Rakastan sitä. On tärkeää tunnistaa edistys riippumatta siitä, kuinka pieneltä se voi tuntua. Ehdottomasti. Saavutusten seuranta voi myös auttaa sinua pysymään motivoituneena ajan myötä. Aion toteuttaa tämän strategian. Arvostan tukeasi ja oivalluksiasi. Oppitunti 30. Varausapu. Se toimii. Voitko varata sen minulle? Tietysti. Täytän varauksen heti ja varmistan, että kaikki on järjestetty. Kiitos. Arvostan todella apuasi tämän järjestämisessä. Se ei ole ollenkaan ongelma. Autan mielelläni matkan suunnittelussa. Olen innoissani tästä matkasta.
Tieto siitä, että kaikesta huolehditaan, tekee siitä vieläkin paremman. Olen iloinen kuullessani sen. Lähetän sinulle kaikki vahvistustiedot, kun se on tehty. Täydellinen. Kaikki kirjallinen auttaa minua seuraamaan suunnitelmiamme. Ehdottomasti. Varmistan, että sisällytän kaikki tärkeät tiedot, joita tarvitset. Kiitos vielä kerran tämän käsittelystä. Se tekee prosessista niin paljon sujuvamman minulle. Oppitunti 31. Henkilökohtaiset keittokirjat. Rakastan tuota ideaa. Se tekee keittokirjasta henkilökohtaisemman ja erikoisemman. Nimenomaan. Suosikkireseptien lisääminen luo ainutlaatuisen kokoelman, joka heijastaa makuamme. Kyllä, ja se on loistava tapa säilyttää muistoja, jotka liittyvät jokaiseen ruokalajiin, josta olemme nauttineet. Olen täysin samaa mieltä. Yhdessä ruoanlaitto ja näiden kokemusten jakaminen lisää niin paljon merkitystä. Lisäksi voimme sisällyttää pieniä muistiinpanoja siitä, miksi jokainen resepti on meille tärkeä. Ihana kosketus. Se saa keittokirjan tuntumaan todelliselta perheperintöltä. En malta odottaa, että pääsen kokoamaan kaiken. Siitä tulee niin hauska projekti. Minäkin. Keräämme suosikkireseptimme ja olkaamme luovia ulkoasun kanssa. Olen innoissani nähdessäni, miten siitä tulee. Tästä tulee arvokas lisä keittiöömme. Oppitunti 32. Tietoinen harkinta. Aivan, on tärkeää olla tietoinen tekojemme mahdollisista seurauksista. Ehdottomasti. Tulosten huomioon ottaminen voi auttaa meitä tekemään parempia päätöksiä eteenpäin. Olen samaa mieltä. On helppo toimia impulsiivisesti ajattelematta, miten se voi vaikuttaa muihin. Kyllä, ja hetken pohdinta voi estää väärinkäsityksiä ja konflikteja. Nimenomaan. Kyse on huomaavaisemman lähestymistavan luomisesta vuorovaikutukseemme. Rakastan tuota näkökulmaa. Se kannustaa meitä olemaan tietoisempia ja kunnioittavampia toisiamme kohtaan. Varmasti. Kun tarkastelemme valintojemme vaikutusta, edistämme positiivisempaa ympäristöä. Minua inspiroi harjoittamaan tätä mindfulnessia jokapäiväisessä elämässäni. Pidetään toisiamme vastuullisina ja kannustetaan tätä ajattelutapaa yhdessä. Oppitunti 33. Lääketieteen lähetyssaarnaaja. Livingston aikoi tulla lääketieteelliseksi lähetyssaarnaajaksi. Tämä tarkoittaa, että hän olisi lääkäri sekä saarnaaja ja opettaja. Se on ihailtava polku. Lääketieteen yhdistäminen koulutukseen ja uskoon voi luoda voimakkaan vaikutuksen. Nimenomaan. Se osoittaa sitoutumista palvelemaan sekä apua tarvitsevien yksilöiden kehoa että henkeä. Rakastan tuota ideaa. Se korostaa kokonaisvaltaista hoitoa, joka käsittelee fyysistä ja emotionaalista hyvinvointia. Varmasti. Tällaiset roolit voivat innostaa yhteisöjä ja edistää terveystietoisuutta. On ihanaa miettiä, miten yksi ihminen voi vaikuttaa niin moneen elämään positiivisesti. Kyllä, ja se korostaa myötätunnon merkitystä sekä lääketieteessä että koulutuksessa. Olen samaa mieltä. Muistakaamme myös muiden palvelemisen arvo omassa elämässämme. Ehdottomasti. Se on hieno muistutus antaa myönteistä panosta yhteisöihimme. Oppitunti 34. Muinaiset urheilijat. Vuosisatoja sitten jopa Kreikan antiikin olympialaisten urheilijat käyttivät erilaisia stimulantteja. Se on kiehtovaa. On mielenkiintoista miettiä, miten urheilu on kehittynyt ajan myötä.
Nimenomaan. Stimulanttien käyttö korostaa, kuinka pitkälle olemme päässeet terveyden ja oikeudenmukaisuuden ymmärtämisessä urheilussa. Olen samaa mieltä. Nykyään on tiukat määräykset reilun pelin ja urheilijoiden turvallisuuden varmistamiseksi. Kyllä, ja on tärkeää säilyttää kilpailun eheys tuleville sukupolville. Rakastan sitä, kuinka moderni urheilu edistää paitsi fyysisiä kykyjä myös eettisiä normeja. Varmasti. Kyse on kilpailuhenkeen juhlimisesta urheilijoita kunnioittaen. Olen iloinen nähdessäni tämän edistyksen. Se kannustaa terveellisempään lähestymistapaan urheiluun. Ehdottomasti. Jatketaan yleisurheilun oikeudenmukaisuutta ja hyvinvointia edistävien käytäntöjen tukemista. Oppitunti 35. Myrskyisiä tarinoita. Tarinat olivat hyvin pelottavia. Ikkunani ulkopuolella oli myrsky. Voi, se kuulostaa voimakkaalta. Myrskyt voivat olla melko pelottavia, etenkin yöllä. Nimenomaan. Tuuli alkoi ulvoa ja sade kaatoi kovaa alas. Voin kuvitella. Se luo niin aavemaisen ilmapiirin, jolloin kaikki tuntuu dramaattisemmalta. Joo, se lisää varmasti minkä tahansa lukemasi tai katsomasi tarinan jännitystä. Olen samaa mieltä. Myrskyn ääni voi todella parantaa tunnelmaa ja asettaa kohtauksen. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi luoda niin voimakkaita tunteita elementteidensä kautta. Varmasti. Rakastan sitä, kuinka hyvä tarina voi kuljettaa sinut siihen hetkeen, jolloin se tuntuu todelliselta. Ehdottomasti. Jaamme lisää niitä jännittäviä tarinoita seuraavan kerran, kun hengailemme. Oppitunti 36. Kesäpuutarhat. Rakastan nähdä petunioita ja kehäkukkia kesällä. Ne lisäävät puutarhoihin niin eloisia värejä. Ehdottomasti. Ne kirkastavat mitä tahansa ulkotilaa ja tuovat niin paljon iloa. Kyllä, ja jotkut ihmiset istuttavat auringonkukkia, jotka ovat myös upeita ja iloisia. Olen samaa mieltä. Auringonkukilla on ainutlaatuinen kyky kääntyä ja seurata aurinkoa, mikä on kiehtovaa. Nimenomaan. Niiden suuret päät ja kirkkaan keltaiset terälehdet luovat kauniin näkymän missä tahansa puutarhassa. Lisäksi ne sopivat erinomaisesti pölyttäjien, kuten mehiläisten ja perhosten, houkuttelemiseen. Totta. On hienoa, kuinka kukat voivat tukea ekosysteemiä näyttäen samalla kauniilta. Rakastan sitä, kuinka puutarhanhoito voi olla sekä rentouttava harrastus että tapa vaikuttaa positiivisesti luontoon. Varmasti. Suunnitellaan kukkien istuttamista yhdessä tänä kesänä. Siitä tulee hauskaa.